Se on meikäläisen ensimmäinen pallo. Predator-pallo, Adidas Predator, maailmassa 7. paras pallo, 7. Tässä on mustaa, sinistä, vihreätä ja lilaa ja valkoista ja ei ole ihan aito ja hyvä pallo on tämä kyllä. Tämä se pallo on nytten. Aion ostaa Brazuca aiton pallon, joka maksaa jotain yli 100. Mulla on vielä 7 palloa ja ne ei ole nyt kotona. Ne ovat jossakin muussa. Mä pistän nyt tämän pallon takaisin. Ja mahtan nähdä. Tämä pallo on maailmassa melkein paras pallo. Toiseksi paras pallo. Tässä on lilaa, valkoista, tuossa vähän sinistä, niin ja keltaista, onko sanonut, ja oranssia pikkasen tuolla. Ja tämä on aito pallo, sen tietää. Tuosta näkee, että se on aito. Tuosta ja tuossa on Naikin merkki vielä. Jos on hopealla se Naikin merkki, se tarkoittaa, että se on aito. Ja tästä, jos tämä ei olisi ollut, niin tämä ei olisi ollut aito. Nehän ne oli nyt. Tämä, tuone. Nämä oli minun vaan 2 palloa. Aion vielä ostaa. Ja nähdään joku päivä. Aion tehdä vielä videoita. En tiedä mitä videoita, mutta tilatkaa mun kanava ja tykätkää mun videot. Tai jos tykkäätte, niin tykkääkää. Jos ette tykkää, niin ette sitten tykkää, niin painakaa sinne. Näkemiin!